Hei vaan teille kaikille. Minähän siis olen Tuskaile, ja tässä taustalla vaikuttaa Kalus. Levymme on nyt saavuttanut puolivälin, ja halusin vaan tulla kysymään, että miltä se nyt tuntuu. Toivottavasti teillä on ollut oikein mukavaa. Vaikka se nyt ei välttämättä ole ollutkaan päällimmäisen tarkoituksemme, niin pääasia, että viihdyt. Tai siis, että viihdyt, mutta siis nauttikaa. Voimme kuitenkin luvata, että loppupuoliskokaan ei ole siltä kevyimmästä päästä, vaan päinvastoin. Ihan jotain muuta. Ihan jotain muuta. Right now. No, I don't worry. I'll tell you, I'm a man who believed that I died 20 years ago. And I live like a man who is dead already. I have no fear whatsoever of anybody or anything.